Tommi Lindgren, mikä sun henkilökohtainen suhteesi on urheilukalenteriin, sun omaan urheilukalenteriisi? Mun oma urheilukalenteri varmaan jakautuu sellaiseen niin kuin liikuntaa harrastavan ihmisen ja sitten toisaalta taas fanaattisesti urheilua seuraavan ihmisen kalenteriin, jolloin tietyt periodit vuodesta aina kuluu aika pitkälti yksittäisten lajien parissa. Tietysti se, että Suomessa pelataan esimerkiksi jalkapalloa kesäkaudella, johtaa siihen, että käytännössä jalkapalloa tulee seurattua ympäri vuoden. Mutta sitten ehkä joitain muita lajeja vähän kausiluontoisemmin syyskuun alusta tuonne jonnekin tammikuuhun asti esimerkiksi aika aktiivisesti amerikkalaista jalkapalloa, jota seuraan tiuhaan. Toki myös muita palloilulajeja, sisäpalloilulajeja ja sitten ehkä lähinnä niin kuin koripalloa. Mutta siis henkilökohtaisen urheilukalenterin osalta niin se on aika selkeä. Mulla on semmoinen suurin liikunnan lähde on varmaankin arkiliikkuminen polkupyörällä, jota yritän harrastaa mahdollisimman ympärivuotisesti. Ja sitten tällaiset niin kuin perinteiset yksilölajit, eli juoksu ja hiihto. Ja hiihtoa talvella ja juoksua silloin, kun ei ole lunta maassa. No täytyy sanoa, että kun tässä on urheilijoitakin ollut vieraana ja valmentajia, niin ei sun urheilukalenteri paljon kalpene. No, kyllä se varmasti kalpenee siis ja kyllä kilometrimäärät ja tuntimäärät varmasti kalpenee hyvinkin paljon. Täytyy ottaa se sohvalla istuminen ja urheilun katsominen huomioon. Sen kun otetaan huomioon. Mutta mikä mies, millä asialla? Vähän niin kuin sä oot töissä täällä tänään. Joo, toki edustan tässä sekä itseäni että myöskin työnantajaani. Olen ollut vuodesta 2021 helmikuun alusta lähtien töissä ihmisoikeusjärjestö Ihmisoikeusliitossa, jonka hupparikin on tässä päällä, Älä riko urheilua -kampanjaa suunnittelemassa, eli kampanjasuunnittelijana ja sitten tittelinä on kampanja-asiantuntija, mukana Ihmisoikeusliiton urheilutiimissä, jos voi sanoa, joka on ideoinut niin kuin muun Ihmisoikeusliiton jo pitkään tekemän urheilun parissa tehtävän ihmisoikeustyön jatkeeksi tällaisen viestintäkampanjan, jonka nimi on Älä riko urheilua. Ja sen niin kuin päätavoite on ollut tietysti niin kuin mahdollisimman suurelle yleisölle kertoa siitä, millä tavalla ihmisoikeudet ovat myös urheilumaailmassa äärimmäisen tärkeitä, miten ne voidaan tuoda urheilun ytimeen monin eri tavoin. Minkälaisia kaikkia asioita ihmisoikeuksien laajan sateenvarjon alle kuuluu. Eli puhutaan sukupuolten tasa-arvon edistämisestä, puhutaan seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen oikeuksista, puhutaan laajemmin yhdenvertaisuudesta, vammaisten ihmisten oikeuksista, lapsen oikeuksista, mikä on äärimmäisen tärkeä teema myöskin urheilun parissa, rasismin vastaisesta työstä, kaikenlaisen syrjinnän vastaisesta työstä, häirinnän ja väkivallan vastaisesta työstä, myöskin ehkä sitten niin kuin urheilijoiden oman äänen vahvistamisesta ja niin kuin urheilijoiden sananvapauden tukemisesta. Ja sitten totta kai myös, mistä tänään tullaan varmasti osittain keskustelemaan myöskin, tämä fokus ei ole niin kuin pelkästään Suomessa ja suomalaisen urheilun ja liikunnan arjessa, vaan myöskin sit niin kuin kansainvälisissä kysymyksissä. Ja silloin niin kuin puhutaan ehkä lähinnä nimenomaan näistä niin kuin tästä laajemmasta ihmisoikeuskeskustelusta, joka liittyy kansainvälisten arvokisojen järjestämiseen eri puolilla maailmaa ja siihen, että minkälaisia ihmisoikeusongelmia järjestäjämaissa tapahtuu, minkälaisia ehkä kansainvälisten suurten urheilujärjestöjen, kattojärjestöjen toimintaan liittyviä ongelmia on, joihin vaadittaisiin lisää läpinäkyvyyttä ja avoimuutta. No joo, toden totta, kun nyt ollaan urheilukalenterissa, ei puhuta nyt just ihan varsinaisesti suomalaisesta urheilusta, vaan puhutaan Qatarin 22 juuri toissapäivänä päättyneestä futiksen MM-kisoista. Mä haluan varmistaa, koska sen mä sanoin, että me emme tänään tule juurikaan puhumaan pelistä. Meidän näkökulma on jossain määrin ulkourheilullinen. Mä en tiedä, ostat sä sitä, että se on silloin ulkourheilullinen, kun ei puhuta pelistä. Mutta ensin tarkistus. Menikö niin, että et katsonut pelejä Qatarissa? Joo, en katsonut ainuttakaan ottelua. Miten perustelit sen itsellesi? Hyvä kysymys. Siis oikeastaan mä perustelin sen enimmäkseen aika lailla niin kuin fiilispohjalta. Viimeinen ratkaiseva asia, joka mun kohdalla sai sen päätöksen tekemään, oli se, että me
äänitettiin itse asiassa LRK Urheilua podcastin jakso, jossa oli Paralympiakomitean pääsihteeri Riikka Juntunen ja jalkapalloilija Riku Riski vieraana. Ja Riku Riskin kanssa on jutellut jo aikaisemmin näistä kisoista ja kuullut häneltä jo 1,5 vuotta ennen Katarinaimen kisojen järjestämistä, että hän ei itse aio henkilökohtaisesti katsoa ainuttakaan ottelua. Ja se jotenkin hätkähdytti mua, että jalkapalloilija, ihminen, joka elää ja hengittää fudista, joka itse pelaa ammatikseen, ei aio katsoa futiksen MM-kisoja ainuttakaan peliä. Että hänen on ison jäljen jättänyt se niin kuin inhimillinen hinta, joka näillä kisoilla on ollut, ja ne ihmisoikeusloukkaukset, joita näiden kisojen takia on tapahtunut. Että hän ei halua katsoa sitä lopputuotetta. Ja sitten kun Rikun kanssa juteltiin, ja sitten ehkä vielä hänen lisäksi myöskin vastaavan tyyppiset kannanotot, vaikkapa Tinja-Riikka Korpelan joukkuetoveri Linda Selström, joka aika selkeästi myöskin julkisesti on sanonut samaa, että ei aio kisoja seurata, niin he ovat ehkä vahvistaneet minussa sitä, että jos nämä futaajat tekevät tällaisen päätöksen, niin kyllä minä intohimoinen futisfani myöskin pärjään ilman sitä, että mä saan sen oman nautintoa tuottavan, kiksejä antavan jalkapallohuumeeni, joka dealerinä FIFA toimii. Elikkä käytännössä niin kun ajattelin ihan, että siis niin kun jossain menee raja, ja tässä kohtaa niin kun ehkä se, että paitsi että tietysti niin kun tuhannet ja tuhannet ihmiset on näiden kisojen valmistelussa yli vuosikymmenen aikana menettäneet henkensä vierastyöläisten kohtelu näitä kisoja rakennettaessa Katarissa on ollut järkyttävää. Siellä on orjuuden kaltaisissa olosuhteissa ihmiset joutuneet työskentelemään epäinhimillisissä olosuhteissa. Se on niin kuin inhimillinen hinta on niin massiivinen, että se tavallaan tahraa sen ilon tai nautinnon, minkä mä näistä kisoista voin saada. Mutta ehkä sitten myöskin vielä se laajempi tilanne, että tässä on niin kuin järjestäjämaana sellainen maa, joka on kriminalisoinut homoseksuaalisuuden, jossa ei ole poliittisia puolueita mahdollisuutta perustaa, ei ole mahdollista niin kuin oppositiotoimintaan tai käytännössä niin kuin hallinnon arvostelu on vaiennettu, jossa ammattiliikkeitä ei voi perustaa. Et siis niin kuin totalitäärinen yhteiskunta, joka toimii kisajärjestäjänä, niin kyllä siinä on niin kuin liian monta asiaa vaakakupissa, jonka seurauksena oli aika helppo päättää, että en aio katsoa. Ja näin niin kuin jälkeenpäin sitten ajateltuna, niin ehkä vastaavan tyyppisen päätöksen olisi voinut tehdä jo 4 vuotta sitten, kun kisat järjestettiin Venäjällä, Putinin hallinnon järjestämät, niin kuin hänen kilven kiillotus turnauksensa, jota siellä sitten niin kuin Gianni Infantinon johdolla FIFA oli ylistämässä Putinin kanssa kaulaillen, ja ystävyysmitaleita jaettiin puolin ja toisin, ja jalkapalloa pelattiin ja koko maailma seurasi innostuneena, kun Venäjä pääsi toimimaan järjestäjänä tälle suurelle juhlalle. Mutta nyt tuntui helpolta tehdä se päätös, että tämä juhla jääköön niin kuin multa katsomatta. Niin, vaikka sä olit varmaan aloittanut jo 86 Maradonan kisoista. Mä olin 78 Kempesin kisoista aloittanut, ja se ei tuntunut olla kovaa olla pois. Niin, mä muistan itse asiassa 82 kisoista jo niin kuin ehkä ne ensimmäiset hatarat muistikuvat. Silloinhan suuresti kannattamani Italia voitti maailmanmestaruuden, mutta sitä mä en oikein, siitä on jäänyt hataria muistikuvia ehkä enemmän. Sä oot jälkikäteen kehittänyt äitini innostus Italiaa kohtaan siinä vaiheessa oli ehkä se niin kuin tärkeämpi juttu, mutta 86 kisat oli tietysti mulle, mä olin silloin 8-9-vuotias pikkupoikani sinä kesänä, ja se on ollut se semmoinen. Ja tietysti niin kuin aina se futiksen MM-kisat on ollut aina iso juttu, mutta ehkä näin, mitä myöhemmällä iällä sitä tätä omaa faniutta tarkastelee, niin se alkaa saada ehkä erilaisia sävyjä ja tavallaan myöskin sitten niin kuin ymmärtää sen. Mä lainasin itse asiassa tuossa jossain vaiheessa brittiläisen koomikko John Oliverin sanoja, jotka oli aika osuvat, että siis hän on todennut jotakuinkin näin, että kyllä, FIFA on kansainvälinen rikollisjärjestö, mutta he vain tuottavat sellaista tuotetta, jota minä rakastan niin kovin paljon. Ja sehän on tietysti sen jalkapallofanin dilemma tavallaan. Ja se on mun mielestä aika sellainen tyypillinen addiktin pulma. Ja sen mä nyt yritin jotenkin suoraselkäisesti omalla kohdallani ratkaista, vaikkakin ymmärrän, että ei tämä minun henkilökohtainen boikotti nyt välttämättä yhtään mihinkään vaikuta, tai se ei paranna yhdenkään Katarissa työskennelleen siirtotyöläisen oloja. Ja suurin osa tästä
maailmasta seuraa haltioituneena tätä jalkapalloturnausta joka tapauksessa. Ja mulla ei ole mitään sitä heidän iloaan vastaan. Mulla ei ole mitään sitä vastaan, että ihmiset ovat tehneet toisen valinnan ja katsoneet kisoja. On täysin mahdollista myöskin katsoa niitä otteluita puhtaasti jalkapallona ja nauttia siitä kokemuksesta ja silti suhtautua kriittisesti siihen, että Katarissa... Aika monet on näin tehneet. Kyllä. Perusteet sitten. Joo, no tämä urheilukalenteri ehkä vähän... Ainakin mulla johti siihen. Sua saattoi auttaa se, että kun on väärään aikaan ne kisat, niin tuntuu hyvin oudolle, että joulukuussa pelataan. No tässä on semmoinen tietty, tämä väärään aikaan on niin kuin mielenkiintoinen kysymys. Ja sitä mä oon itse asiassa pohtinut, että onko siinä sellaista ehkä tiettyä, niin kuin aika ehkä meille nyt vaikkapa Euroopassa asuville semmoista tyypillistä, ehkä vähän myöskin semmoista niin kuin tietyllä tapaa itsekeskeistä ajattelua sen suhteen, että eihän tätä turnausta keskellä talvea voi pitää, mutta maapallo on sellainen, että kaikkialla talvi ja kesä eivät ole samaan aikaan. Ja mun mielestä on ihan perusteltua sinänsä niin kun ajatella, että tämä jalkapallon MM-turnaus kuuluukin viedä jossain vaiheessa myös arabimaihin. Se kuuluu viedä muslimivaltioihin, se kuuluu viedä Afrikkaan, se kuuluu viedä eri puolille maailmaa. Ja silloin on niin kun ihan perusteltua ehkä, että se pelataan sellaiseen aikaan, jolloin ilmasto sen sallii. Totta kai nyt tässä on sitten niin oma kysymys, joka linkittyy nimenomaan tähän Katarin MM-turnaukseen, että tämä niin kuin hyvin korruptoituneen prosessin seurauksena myönnetyt kisat Katarille alun alkaen ei ollut mitään puhetta käsittääkseni siitä, että kisat pelattaisiin talvella, vaan että se muutos nyt sitten vaan tapahtui jossain vaiheessa, kun tajuttiin, että on täysin epäinhimillinen ilmasto ja mahdotonta pelata kesällä, mutta ehkä se ei nyt mulla niin kauhean iso asia tässä ollut, että mihin aikaan pelataan, ja mä en tiedä, on kiinnostavaa ehkä kuulla futaajan näkemyksiä siitä, mutta nyt kun totta kai olen kisojen ympärillä niin kuin uutisointia lukenut ja seuraan kyllä niin kuin urheiluutisia paljon ja tiedän tietysti, mitä tässä kisoissa on tapahtunut. Se on sosiaalista mediaa ja urheilumediaa seuraamalla on niin kuin mahdotonta välttyä siltä, enkä mä mitenkään ole pyrkinyt niin kuin sulkemaan silmiäni kaikelta uutisoinnilta, mutta kaikesta päätellen turnaus oli pelillisesti melko onnistunut ja kiinnostava ja kiehtova ja paljon hyviä pelejä. En tiedä, ehkä kesken kauden pelattu MM-turnaus mahdollistaa tämän paremmin kuin väsyneenä pitkän kauden jälkeen kesällä pelattava MM-turnaus. Sekin on ihan mielenkiintoinen kysymys. Sanottava, mulla läikähti jotenkin lämpimästi syvältä, kun ajatellaan, että sä olet älä riko urheilua ja näin. Mainitsit tuonne, että joskus ne viedään sinne ne kisat myös, totta kai jatkossakin sinne muslimimaahan ja näihin, niin mä tapasin itseni tuosta sain kiinni niin semmoista ajatuksesta, että tässä olisi jostain semmoisesta vastakannasta ajattelusta kyse, mutta ei olekaan. Ja tuntui hyvälle, kun sä lausuit sen ääneen. Ei, no siis se täytyy sanoa, että sekä FIFA että varsinkin sitten Katar järjestäjämaana ja Katarin hallinto, jotka tietysti ovat pyrkineet niin kuin, parhain päin tätä asiaa niin kuin kaikin puolin kääntämään ovat käyneet niin kuin aika voimakasta omaa PR-kampanjaansa, niin ovat tietysti niin kuin voimakkaasti syyttäneet, että tässä on kyse tässä kritiikissä, joka kohdistuu Katariin, on kyse tällaisesta niin kuin länsimaisesta jollain tavalla niin kuin tekopyhyydestä, että mitään ongelmaa ei olisi ollut aiempien kisojen kohdalla. No ehkä ihmisoikeusjärjestön näkökulmasta ajattelen ja ehkä niin kuin ihmisoikeusperspektiivistä monia arvokisoja seuranneena ajattelen, että kyllä ihmisoikeuksista on paljon puhuttu myöskin Pekingin olympialaisten aikaan. Kyllä niistä on paljon puhuttu myöskin Venäjän MM-kisojen aikaan. Mutta totta kai tämä niin kuin keskustelu on voimistunut. Ja se ehkä se ratkaiseva ero, mikä nimenomaan näiden Katarin MM-kisojen kohdalla on ollut, on ollut se, että myöskin niin kuin jalkapalloilevat maat, jalkapalloliitot, turnaukseen osallistuneet joukkueet, pelaajat, naisten pelin, siis jalkapalloa pelaavat naiset myöskin niin kuin ympäri maailmaa, jossa niin kuin täytyy sanoa ihan suoraan, että siis maailman suurimpiin futistähtiin kuuluvia futaajia on aika voimakkaasti ottanut kantaa näissä asioissa siinä, missä miesten pelin puolella on lähinnä kuultu ehkä jonkun pienen Suomen Tim Sparvin tai Riku Riskin kannanottoja, mutta ei oikeastaan niin kuin pelin suurimpien tähtien kannanottoja. Et siis niin kuin, kantaa on otettu paljon ja se ratkaiseva ero on nimenomaan ollut siinä, että kun näiden kisojen rakentamisen hinta on mitattu tuhansissa ihmishengissä, niin se on niin hätkähdyttävä ja niin raju asia, että sitä tavallaan sitä, jos puhutaan niin kuin ainakin kuudesta ja puolesta tuhannesta, varmasti siis tuhansista ja tuhansista kuolleista ihmisistä, jotka tavallaan ovat siis ihan suoraan ovat hengellään maksaneet sen, että tämä turnaus on voitu järjestää, niin siltä on niin kuin vaikea kenenkään sulkea silmiään.
Ja se on ehkä se ero niin kuin muihin turnauksiin, jossa, että kun Katarissa nämä kisat on käytännössä rakennettu aika lailla tyhjästä, siellä ei ole ollut jalkapallokulttuuri, siellä ei ole ollut futistadioneita, kaikki on pitänyt rakentaa vuosikymmenen aikana tyhjästä. Aiemmissa MM-turnauksissa on viety kuitenkin tämä lopputurnaus maihin, jossa on olemassa se niin kuin futisinfrastruktuuri ja ne stadionit ja se, ne puitteet, jolloin tietysti niin kuin, ja ylipäänsä sitten niin kuin vielä Katarin kaltaisessa maassa siellä niin kuin avikolla, kun äärimmäisen niin kuin rankassa ilmastossa tätä rakennustyötä tehdään ja köyhistä maista tulee sitten niin kuin, tätä vierastyöläisväestöä, jota kohdellaan huonosti, niin se on niin kuin, se on se suuri ero muihin arvokisoihin nähden. Mutta mun mielestä on niinku hyvä pitää korvat höröllä myöskin sen suhteen, että miten esimerkiksi niinku Euroopan ulkopuolella tai Pohjois-Amerikan ulkopuolella tätä keskustelua käydään. Millaisia ääniä kuuluu Afrikassa, millaisia ääniä kuuluu arabimaailmasta, miten tätä asiaa niinku, ja tämän turnauksen järjestämistä kommentoidaan muualla. Mä kuuntelin semmoista Guardianin futispodcastia tuossa ihan taannoin, jossa oli myöskin muun muassa Shirin Ahmed, tämmöinen Burn It All Down, mahtavaa urheilupodcastia vetävä musliminainen Kanadasta, joka oli myöskin siellä paikan päällä ollut seuraamassa näitä kisoja, joka kommentoi aika niin kuin suoraan ja aika voimakkaasti sitä, että kyllähän niin kuin havaitsee siinä kritiikin voimakkuudessa myöskin ehkä semmoista tiettyä arabimaailmaan kohdistuvaa asenteellisuutta, islamofobiaa, kaikkea tätä. Ja mä en yhtään niin kuin kiellä, etteikö se olisi osa sitä. Ja tietysti niin kuin idealismi on sen kaltaista, että kyllä mä itsekin ajattelen, että olisi upeaa, että jalkapallon MM-kisat olisi sellainen turnaus ja tapahtuma, joka kuuluu ihan kaikille ihmisille tässä maailmassa. Niin sen täytyy olla. Mutta se ei tarkoita pelkästään sitä, että se kuuluu maantieteellisesti kaikille, vaan se tarkoittaa sitä, että se kuuluu myös kaikille identiteettiin katsomatta. Se kuuluu myöskin seksuaalivähemmistöille, se kuuluu jokaiselle ihmiselle tällä planeetalla, jota tulee yhdenvertaisesti kohdella. Ja silloin tullaan sitten myöskin näihin ongelmiin vaikkapa niin kuin Katarin kohdalla, jossa homoseksuaalisuus on kriminalisoitu. Että et tässä on niin kuin monia lähestymiskulmia. Joo. Sä äsken sanoit mainiosti, että on mukava kuulla vähän urheilijankin näkökulmaa ja vilkuit itsestäsi nähden vähän tuonne vasemmalle. Meillähän on siellä Lontoosta yhteyksissä Tinne-Riikka Korpela, mutta ihan kotvasen päästä vasta mennään Tinne-Riikkaan siellä. Nimittäin mä vielä haluan kysyä, että sä vähän viittasit, että olit vähän vältit myös mediaa ja näin, että sitä uutisointia siellä. No ei, että en välttänyt juurikaan. Mä ymmärsin väärin. Niin, että no mihin sä kohdensit katseesi sitten? Kisojen aikana. En halunnut välttää sitä osittain senkään takia, koska mua kiinnosti tietysti. Mä väärin, että sä sanoit, että ei, mä nimenomaan niin kuin tarkoitin sitä. Että pelejä et niinkään. Pelejä en katsonut ainuttakaan, mutta siis niin kuin urheilumediaa totta kai seuraan. Ja tietysti tähän turnaukseen liittyvää uutisointia on halunnut hyvinkin tarkalla silmällä seurata, koska mua kiinnosti myöskin äärimmäisen paljon se, että nähdäänkö esimerkiksi mielenilmauksia ihmisoikeuksien puolesta. Miten FIFA organisaationa tämän turnauksen aikana toimii? Miten tämän kisojen järjestelytoimikunta, miten Katar järjestäjämaana toimii, millaisia päätöksiä he tekevät. Ja tietysti ihmisoikeuksien näkökulmasta se on ollut äärimmäisen masentavaa huomata, että ne päätökset ovat olleet yhdenvertaisuuteen tai ihmisoikeuksiin liittyvien viestien osalta niin kuin äärimmäisen surkeita. Jos nyt lähdetään liikkeelle vaikka edelleen siis tästä seksuaalivähemmistöjen oikeuksista vaikkapa urheilussa ja ylipäänsä esimerkiksi tällaisesta Euroopan maiden käynnistämästä sateenkaarinauha-kapteenikampanjasta, joka itse asiassa ei ollut edes sateenkaarinauha, vaan se oli tällainen niin kuin vähän vesitetty sydämenmallinen kapteenin nauha, jossa oletan, että olet aika pettynyt, että sitä ei sitten niin, kapteeni no, siis kuitenkaan ei sallittu. Niin. Ja, tai sitten vaikka niin kuin Tanskan maajoukkueen harjoituspaitoja, jossa vaadittiin ihmisoikeuksia kaikille, niin jos FIFA ja järjestäjämaa kieltävät sen, että yhdenvertaisuutta edistetään tai että sanotaan, että ihmisoikeudet kuuluvat kaikille, niin kyllä se on mun mielestä sen tyyppistä sananvapauden rajoittamista, että sille ei pitäisi olla mitään paikkaa koko maailman jalkapallon MM-lopputurnauksessa. Sille ei pitäisi olla mitään paikkaa etenkään sen takia, että FIFAlla on myös olemassa omat linjaukset, omat ihmisoikeuskäytännöt. Silloin FIFA on ihan selkeästi sitoutunut siihen, että se edistää yhdenvertaisuutta. Mutta sitten ilmeisesti, kun pelataan tällainen turnaus ja järjestäjämaa sanoo riittävän tiukasti, että järjestäjämaa, jonka tässä tapauksessa
pystyyn pistämä turnaus tuottaa FIFAlle 8 miljardia, niin tota, ehkä se sitten on riittävän suuri moukari, jonka edessä sitten FIFA lakoaa eikä yhtäkkiä haluakaan pitää kiinni omista ihmisoikeusperiaatteista. On siellä teillä Ihmisoikeusliitossa se tasa-arvo miesten ja naisten urheilun välillä on yksi keskeinen teema. Ja sen takia, Tommi, kaivetaan luurit tuosta lattialta. Joo, esiin. Mieluusti. No niin, Tinja Riikka Korpela, kuuleeko Lontoo? Kyllä kuuluu, moikka moi, kuuluuko sinne? Hyvin kuuluu ja tuota, mikä nainen ja millä asialla? Kerropa sinä nyt vuorostasi se, että Tommi kertoo tuossa äsken omansa. Sinä olet enemmän tietysti nyt tällä hetkellä siellä urheiluasialla Lontoossa. No kyllä, tässä pikkuhiljaa joululomatunnelmissa, että huomenna vielä treenit ja sen jälkeen lennän Helsinkiin ja siitä sitten Ouluun joulunviettoon lähdetään, että aurinko täällä paistaa. Oli viime viikolla lunta, oikein jouluset maisemat, mutta nyt nekin suli ja vettä on tullut, että nyt on oikein perinteinen englantilaismaisema täällä jälleen. No miten siellä Englannissa on suhtauduttu näihin Qatarin MM-kisoihin? Onko siellä media ottanut kantaa näihin ihmisoikeuskysymyksiin ja tämän tyylisiin asiaan? Jonkun verran on, mutta mun mielestä vähemmän mitä Suomessa. Mä vähän yllätyinkin siitä ja esim. Meidän joukkueessa, miten ei siellä puhuttu noista epäkohdista oikeastaan hirveästi, vaan enemmänkin, no tietysti se on niin eri, kun Englanti on mukana, oli mukana siellä, että varmaan meilläkin olisi eri, jos Suomi olisi ollut mukana, huhkat olisi ollut mukana, niin se voi olla, että se uutisointi olisi ollut vähän erilaista, että enemmänkin se oli täällä siis kaikki innoissaan katto pelejä ja kommentoi niitä ja teki veikkauksia ja itse sitten oli vähän siinä, niin kuin, että hei, että eikö teitä niin kuin ällötä tämä homma, että mä en niin kuin alkuun en katsonut yhtään pelejä. En ollut tehnyt mitään päätöstä, että katon jos huvittaa ja en katso, jos ei huvita. Loppupelejä jonkun verran katoin, mutta enemmän oikein seurata Suomen uutisointia. Mun mielestä siellä oli hienosti niin kuin esillä tärkeitä asioita. No kai teillä joukkueen sisällä kuitenkin siitä vallitsee konsensus, että kun te katsotte Qataria, Qatarin kisoja siellä miesten MM-futista tai katsotte Valioliigaa, siellä pelaa miljoona. Mutta te ette ole miljonäärejä. Te pelaatte niinku murto-osa siitä rahaa. Onko raha ytimessä se asia, joka niinku on seuraus siitä ja se on myös tavallaan niinku syykin, että se tasa-arvo ei tällä hetkellä toteudu? Jaatteko te yhdessä siellä joukkueen sisällä tämän eetoksen, että se on verinen vääryys? No tosi vähän kyllä, että tylsä vastaus, mutta keskitytään siihen olennaiseen ja treenaamiseen ja pelaamiseen siihen, mihin me voidaan vaikuttaa. Että sit on, toisaalta onhan asiat niin paljon mennyt eteenpäin naisfutiksessa munkin ura aikana ja niin kuin tuntuu, että ei me voida valittaa. Mutta onhan se epäreilta se tuntuu, että ne samat meidän seuran miespelaajat, Harry Kaneit, jotka samalla lailla aamulla tulee treeneihin ja vetää ne treenit ja kuntosalit päälle ja lähtee kotiin ja niiden palkassa on niinku se muutama nolla lisää meidän palkkoihin verrattuna, niin kyllä se tuntuu epäreilulta, mutta mä en sano, että meidän pitäisi tienata semmoisia summia. Mun mielestä kenenkään ei tarvitse tienata sellaisia summia, mitä nuo suurimmat miespelaajat, tähdet tai edes perusrivipelaajatkaan Valioliigassa tienaa, että mun mielestä niinku siinä ei ole mitään järkeä ja niinku toivoo, että siihen tulisi joku muutos. No, eli joukkueessa ei keskustella tämmöistä asioista, mutta mennään sinuun. Korpeaako sinua se henkilökohtaisesti? Kiukuttaako se? Suututtaako se? Koska se tietynlainen vääryys se on, että samasta asiasta maksetaan niin paljon vähemmän. Olosuhteet ei kenties ole niin hyvät. Tokko lennätte joka paikkaan samalla lailla liikutte ja näin. Että mikä sinun henkilökohtainen suhteesi tähän asiaan on? No henkilökohtaisesti Ei se kiukuta, niin kuin mä sanoin, se vaan tuntuu epäreilulta silloin harvoin, jos sitä alkaa miettiä, mutta parempi, että teillä miettii ja tosiaan sekin, mistä munkin ura on lähtenyt ja mistä olosuhteista, niin tuntuu, että asiat on nyt niin paljon paremmin, että mikä mä oon siinä valittaa, että ei se kiukuta, mutta niin kuin mä sanoin, niin onhan se epäreilulta sen tuntuu, jos sitä alkaa miettiä. Mitä Tommi ajattelee tästä? Yllättääkö tämä sut, että se ei kiukuta?
Mä olin vähän olettanut, että se Tiina-Riikka kiikuttaisi sua. Mä en ole tietenkään millään tavalla, tai halua kommentoida sitä, että miten kukin meistä suhtautuu rahaan omalla tavallaan, mutta mä kyllä allekirjoitan sen, mitä Tiina-Riikka sanoi, että mun mielestä miesten urheilussa monissa lajeissa, ei pelkästään jalkapallossa, mutta monissa muissakin lajeissa ollaan tavallaan menty aivan äärimmäisyyksiin siinä, että minkälaisia summia urheilemalla ansaitsee. Ja mä en halua ikinä niin kuin myöskään oikeastaan syyttää tai kohdistaa niin kuin mitenkään siitä niin kuin syyttävää sormea urheilijoiden suuntaan, koska he tekevät vain työtään. He tietysti niin kuin elävät siinä ekosysteemissä, joka heidän ympärillään on, mutta että tavallaan ehkä se viihdeteollisuus urheilun ympärillä on tietysti kasvanut niin massiiviseksi, että sitten puhutaan jo niin tähtitieteellisistä summista, että se itsessään aiheuttaa niin kuin ongelmia ja aiheuttaa myöskin ihmisoikeusnäkökulmasta ongelmia. Se on nimenomaan syy siihen, minkä takia, mihin törmättiin vaikkapa Venäjän hyökkäyssodan alkaessa Ukrainaan, että huomattiin, kun yhtäkkiä Venäjä eristettiin aika pitkälti kansainvälisestä urheilumaailmasta tämän hyökkäyksen seurauksena, niin varmaan aika monilla silmät aukesi sen suhteen, että miten monessa lajissa, miten monen kansainvälisen lajiliiton päättäjien paikoilla, miten monissa omistajaportaissa oli venäläisten oligarkkien rahaa. Ja nyt tietysti tällä hetkellä ihan yhtä lailla puhutaan sitten näistä Persianlahden öljyvaltioista, jotka Katarin tai Arabiemiraattien tai Saudi-Arabian lailla ovat oikeastaan niin kuin ainoita mahdollisia rahoittajia, jotka pystyvät sitten niin kuin ottamaan haltuunsa perinteisiä urheiluseuroja. Me tiedetään, että käytännössä de facto Saudi-Arabia omistaa tällä hetkellä Newcastle Unitedin ja on tietysti syytämässä sinne paljon rahaa. Arabiemiraatit, Manchester Cityn, PSG on käytännössä Katarin omistuksessa. Ollaan tilanteessa, jossa kansallisvaltiot tekevät sitä omaa urheilupesuaan ja tietysti niin kuin syytävät suunnattomia summia rahaa urheiluun, koska ne ovat ainoita, joilla on sellaisia summia, jotka riittää sitten näiden Messien tai Ronaldojen tai muiden palkkojen maksamiseen. Ja se on äärimmäisen epäterve tilanne ja siitä tietysti niin kuin jollain tavalla tulee semmoisena futisromantikkona tai urheiluidealistina sellainen ajatus, että tämä järjestelmä jollain tavalla pitäisi kokonaan räjäyttää ja rakentaa uusiksi. En tiedä, onko se mitenkään mahdollista, mutta se on ongelmallista. Ja ei puhuta nyt pelkästään tietenkään vaan futiksesta, vaan puhutaan myöskin ihan yhtä lailla sitten kansainvälisten arvokisojen järjestämisestä, joka on, puhutaan olympialaisista tai futiksen MM-kisoista, niin se on vuosi vuodelta, vuosikymmeneltä vaan kalliimpaa ja vaatii aivan järjettömiä rahasummia. Ihan yhtä lailla puhutaan vaikkapa formulakisojen järjestämisestä ja näin poispäin. Sitten tullaan siihen, että nimenomaan nämä diktatuurit tai autoritääriset hallinnot on niitä ainoita, joilla sellaisia rahasummia löytyy. Ja eihän se kenenkään niin kuin mielestä voi kauhean hyvä tilanne olla. No Tiina-Riikka, Tommi maalaili tuossa sitä, mikä on tavallaan se todellisuus miesten urheilussa. Mutta mä heitän semmoisen niin kuin hypoteettisen kysymyksen, että uskotaan, että ajan oloon totta kai nämä asiat paranee, naisten olosuhteet paranee. Mutta miten sä ajattelet, Tiina-Riikka Korpela, siitä, että muodostuuko naisten jalkapallosta sitten joskus semmoinen samanlainen hullu todellisuus? Vai onko sinulla joku semmoinen ajatus, että mitä kerta kaikkiaan niin kuin tuosta miesten urheilusta ei haluta mukaan siihen? Mä sanon yhden esimerkin vielä siinä, että tietyllä laillahan miesten urheilu, siinä on joku semmoinen toksisuus mukana. Jos nyt, mä en katsonut sitä, mutta miten kuvattiin tämä Argentiinan ja Hollannin tämmöinen niin kuin vihollisuuksien vaihtaminen. Ja sitten on tämä raha ja tämä, niin miten sä ajattelet sitä asiaa, että vaikka teidän asianne edistyisi, niin onko kuitenkin jotain, mitä sinä et kerta kaikkiaan halua miesten urheilusta sitten aikanaan sinne naisten urheiluun? No joo, tosiaankin en halua, että naisten futiksesta tulisi tuommoinen samanlainen hullu maailma, mitä pahimmillaan miesten jalkapallo tai monet muut suurlajit on, että rahahan se on kaiken pahan alku. Rahan takia ne kisat sinne Katariin myönnettiinkin, että todellakin en toivo, että menee niin kuin naisten pelaamaan futis samaan suuntaan, että musta on niin kuin ihana meidänkin peleissä, siellä käy enemmän ja enemmän porukkaa, siellä on paljon perheitä, pikkulapsia,
Sieltä puuttuu ne niin sanotusti idioottihulikaanit, mitä valitettavasti miesten peleissä näkyy, että ihan vaan yhtenä esimerkkinä, mitä mä en toivo sieltä miesten puolelta, että toivon, että ei samalla lailla niin kuin raha muuta pilaa tätä naisten pelaamaa jalkapalloa. Jos mä saan puuttua tähän itse asiassa. Yksi hyvä huomio myöskin, kun sä Petteri puhut esimerkiksi naisten urheilusta tai naisten jalkapallosta. Tine Riikka sanoi hyvin, että futis naisten pelaamana. Se ei niin kuin tavallaan, me puhutaan samasta lajista, mutta sitten me puhutaan tavallaan niin kuin ehkä eroista siinä, että Tine Riikka hyvin nostaa esiin tuossa nimenomaan sen pointin siitä, että millainen on esimerkiksi se katsomokulttuuri. Ja tämähän on se suunta nimenomaan, mihin toivoisi jalkapallon ja urheilun ylipäänsä menevän entistä enemmän. Että totta kai halutaan, että futiskatsomoissa on tunnelmaa, mutta sitten niin kuin on äärimmäisen tärkeää myöskin kysyä, että ovatko sinne kaikki tervetulleita. Meillä on aika monia, siis nyt jos Katarin MM-kisoista puhutaan ja on nostettu esimerkiksi aivan aiheesta se nimenomaan siis niin kuin Katarin järjestäjämaana, Katarin suhtautuminen vaikkapa homoseksuaalisuuteen ongelmana. Se on järjetön ongelma, koska me tiedetään, että ihan yhtä lailla kuin muussakin yhteiskunnassa, niin näissä jalkapallomaajoukkueissa, jotka siellä on tässä turnauksessa pelannut, on lukuisia homoseksuaaleja pelaajia, jotka ovat olleet mukana pelaamassa tässä MM-turnauksessa ja he ovat joutuneet pelaamaan maassa, jossa heidän identiteettinsä käytännössä on kriminalisoitu. Se on niin kuin valtava ongelma. Mutta sitten jos ajatellaan niin kuin futiskatsomoita esimerkiksi ihan siis ympäri Eurooppaa, miten jatkuvasti me kuullaan Suomessa ihan yhtä lailla. Me kuullaan urheilukatsomossa vaikkapa niin kuin homofobista huutelua ihan jatkuvasti. Ja varsinkin siellä nimenomaan aika toksisen ilmapiirin vallitessa näissä miesten pallolulajeissa, futiksessa, lätkässä erityisesti. Ei ehkä niinkään, mikä on mielenkiintoista. Ei varmastikaan niin kuin koriksen puolella, lentopallon puolella on ehkä vähän erilainen katsomakulttuuri. Mutta futiksessa, lätkässä se on aika lailla niin kuin arkea edelleen. Suomessa, muualla Euroopassa, länsimaissa, et kyllä siihen ihan yhtä lailla niin kuin pitäis kovalla kädellä puuttua, koska siis kyllähän tämän ihmisoikeuksien pitää kuulua kaikille urheilun parissa, myös siellä katsomon puolella. Ja siinä mielessä niin kuin mä allekirjoitan ihan täysin tuonne, että esimerkiksi niin kuin naisten pelaamana jalkapallo on tuntuu olevan niin kuin se niin kuin lajikulttuuriin kuuluu aika paljon sitä, että ja totta kai puhutaan ehkä myöskin osittain sit niin kuin ihan lippujen hinnoista ja muusta, että se on mahdollista viedä vaikkapa koko perhe katsomaan jotain jalkapalloottelua. Onko tähän Tiina Riikalla mitään lisättävää tai kommentoitavaa? No eipä oikeastaan. Tommi hyvin tyhjensi pajatson tuossa. Joo. Sä oot pelannut Suomessa, eikö niin, Norjassa, Saksassa, Suomi, Norja, Saksa ja nyt Englanti. Onko jossain maassa? Ruotsi. Ja Ruotsi vielä, niin. Joo. Onko eroja näissä maissa ollut tämän tasa-arvon suhteen? Ja onko jossain sellaista niin kuin esimerkillisempää toimintaa ja jossain sitten hyvin konservatiiviset arvot jakavaa toimintaa? No tietysti varmaan lähtökohtaisesti Pohjoismaissa niin kuin ollaan oltu edellä. Tietysti siellä on pitkät perinteet naisten pelaamasta jalkapallosta just Norjassa ja Ruotsissa, missä mä oon pelannut, ja ne on tosi hyvin pärjännyt aikoinaan. Nyt sitten tietysti monet muut Euroopan suurmaat, miesten puolelta suurmaat, on eri lailla ottanut naisten sarjat vakavasti sanotusti ja ottanut että naisten puolella, että se on niin kuin muuttunut täälläkin. Mutta kyllä Englannissa vielä valitettavasti törmää joihinkin just vanha-aikaisia asenteisia, että ei pitäisi pelata jo. Miksi joku mun suosikkiseura perustaa naisten joukkuun, että ihan turhaa menee niin kuin rahaa semmoiseen. Et valitettavasti tämmöistä niin kuin vanha-aikaista ajattelua, mitä en mä ainakaan niin kuin Pohjoismaissa tuommoiseen sitten törmännyt, ettei sitä niin kuin siellä sanottu, että tuossa nyt ehkä muutamia esimerkkejä, mitä tulee mieleen. Englannissa ei sitten ilmeisesti ei muisteta sitä historiaa, että jalkapallohan oli todella vahva naisten laji joskus aikoina. Tietävätkö sinun pelikaverisikaan sitä ja vedotaanko siihen? Ja sitten se tylysti kiellettiin. Naiset pantiin vähäksi aikaa sivuun siitä. Nyt te olette palaamassa siellä. Niin onko tästä historiasta edes siellä käsitystä?
No niinpä, ei taida hirveästi olla, että Johanna Ruohonenhan teki mahtavan kirjan, kirjoitti naisten laji. Kesällä ilmestyi, suosittelen sitä kyllä kaikille, tosi mielenkiintoinen ja hyvin kirjoitettu kirja, että se, onhan se ihan itselläkin niin kuin silmät pyöreänä sitä luin, että miten tämä voi olla mahdollista, että tosiaan se on ollut niin suosittua täällä Englannissakin 1900-luvun alussa jalkapallo, ja ehkä just sit sen takia se on kielletty, että se niin kuin koettiin jotenkin uhkana, mies herra kerho siellä päätti, että nyt tämä kielletään, ja onhan se ihan uskomaton tarina sitten, mikä tilanne nyt tänä päivänä täällä on, mutta tosiaan niitä vanha-aikaisia ajatuksia edelleen valitettavasti on, että ihan jostain koululiikunnasta alkaen, niin joissain koulussa ei edelleenkään tytöt saa pelata jalkapalloa, ja niin kuin ihan uskomatonta, että eihän tuommoinen niin kuin Suomessa tietenkään Pohjoismaissa tulisi enää kuulonkaan. No jos ollaan Tinerikka Korpela hetken aikaa vähän niin kuin ratkaisukeskeisiä tässä, ja mitä sä näkisit semmoisia niin kuin steppejä, mitä tässä niin kuin olisi realistista lähitulevaisuudessa ja ottaa naisten futiksen puolesta? Millä parannetaan sitä tasa-arvoa suhteessa miesten jalkapalloiluun? No asioista pitää puhua ennen kaikkea. Meidän pelaajien pitää rohkeasti avata suuta, ja se on itsellekin ehkä ollut vähän semmoinen vaikea asia, koska jotenkin, en tiedä, onko se sitä suomalaista sitten, että ei saisi valittaa ja pitää niin kuin nöyränä tehdä töitä, ja totta kai näin se on, mutta sitten taas ei ne asiat niin kuin muutu, jos ei niistä puhuta, ja itse ajattelen paljon, että en tee tätä vaan niin kuin itteni takia, jos jotain heittomerkeissä valitan tai kerron asioista, vaan se on niin kuin myös tulevaisuuden pelaajia varten ennen kaikkea, että asiat muuttuisi ja menisi parempaan suuntaan, mutta tosiaan paljon nyt jo mennytkin parempaan suuntaan, ja Englannista tietysti hyvä esimerkki, täällä liiga on tehnyt BBC ja Skyn kanssa isot TV-diilit, ja sitä kautta seuroille tullut paljon lisää resursseja, ja sitä kautta saatu paljon hyviä pelaajia ympäri maailmaa, ja sitä kautta se peli sitten paranee, että se on toisaalta se, mitä me pelaajat voidaan parhaiten tehdä, että pelata hyvin ja hyvännäköistä futista, niin kyllä niin kuin ihmiset sitten kiinnostuu ja tulee kattoo, ja niin kuin on käynytkin, että tajuaa, että mekin osataan pelata. Onko se ollut hyvä malli, kun jotkut suurseurat ovat ikään kuin ottaneet siihen oman sateenvarjonsa alle myös sen naisten futiksen ja lähteneet sitä kautta jopa tekemään itselleen semmoista uutta yleisöä? Se yleisöhän voisi kuvitella jatkossa, että se käy sekä että peleissä ja näin. Onko tämä trendi nousussa Englannissa tällä hetkellä? Jonkun verran sitä Euroopassa näkee, että sitä on. On. Se on ollut jo pitkään nousussa, ja sen takiahan Englannin naisten sarja on niin elinvoimainen, varmaan Euroopan paras tällä hetkellä, ja todellakin se on ehdottomasti hyvä juttu. Ja ehkä just ranskalainen Lyon on ollut siinä se edelläkävijä, että siellä alettiin selkeästi panostaa naisten joukkueeseen, ja sitten tulosta alkoi tulla sitä myötä, ja ties kuinka monta kertaa ne on Mestarien liiga voittanut nyt 2000-luvulla, ja siitä varmaan monet muut seurat sitten ympäri Eurooppaa otti mallia ja tajusi niin kuin sen potentiaali, että mikä sillä puolella on, ja saada seuraan ylipäätänsä lisää faneja, että tuli ne sitten sen naisten joukkueen kautta tai miesten, mutta siihen on herätty kyllä ympäri Eurooppaa, että toivoisi, että Suomessa vielä enemmän seurat heräisi siihen potentiaaliin. Hetki, Tinerikka, hetken vedät happea siinä, mutta saat vastata tähän samaan kysymykseen. Tämä on niin kova kysymys, että mä käytän tämän Tommin kautta ensin. Mä heitän ensin oman tulkintani. Siinä, että naisten futis on vähän täällä alhaalla ja miesten futis tuolla ihan käsittämättömissä korkeuksissa, niin mä tulkitsen niin, että tietynlainen yhteiskunnallinen misogynia, naisviha, ikään kuin muljahtaa urheilun kautta sinne, ja sekin voisi olla siinä taustalla. Kerta kaikkiaan niin kuin miehet ei halua, yleisöt eivät halua, että naisten urheilu nousee. Ja se mun termi on misogynia, mutta te voitte lievennellä sitä, jos haluatte. No joo,
Mä en osaa oikein sanoa, että pitäisi tietysti niin kuin jollain lailla ihan tutkia selvittää, että mistä on kyse. Mä en ehkä allekirjoita lähtökohtaisesti semmoista niin kuin ajatusta, että miesten jalkapallo olisi jotenkin kauhean ylhäällä ja naisten jalkapallo alhaalla. Mä voisin enemmänkin niin kuin ajatella, että miesten jalkapallo on ollut jossain tällaisessa niin kuin samassa tilassa aika pitkään ja naisten pelaamana jalkapallo taas niin kuin nousee ihan mielettömässä nousukiidossa koko ajan ympäri maailmaa. Ja sitä pelataan enemmän ja enemmän. Se lähtee tietysti siitä, mitä Timi-Riikka tuossa niin kuin hyvin nosti esiin, että lapset ja nuoret myöskin harrastaa enemmän ja enemmän. Ja sitten puhutaan myöskin, jos me ajatellaan nyt vaikkapa niin kuin Suomen näkökulmasta tai miten vaikkapa niin kuin täällä voidaan lajia naisten pelaamana, tyttöjen pelaamana tukea, niin se, että on, satsataan samalla tavalla kuin poikien pelaamaan jalkapalloon, on niin kuin treenimahdollisuudet resurssit ja kaikki. Et siis niin kuin palloliitot ja tietysti niin kuin seurat tekevät sitä työtä, he rakentavat sitä pohjaa koko ajan myöskin tyttöjen ja naisten pelaamalle jalkapallolle. Sitten on tämä niin kuin pääsarjatason jalkapallo esimerkiksi, joka on niin kuin Suomessa, jota Suomessa pelataan tai jota vaikkapa Tineriikka pelaa Englannissa ja mitä eri maissa pelataan, jossa siis niin kuin on nähty valtavia isoja harppauksia. On ensimmäistä kertaa niin kuin kuluneen vuosikymmenen aikana, kun viimeisten vuosien aikana nähty niin kuin sitä, että jalkapallostadion voi vetää niin kuin semmoiset vajaat 100 000 ihmistä tai vähän ylikin niin kuin täyteen katsomaan naisten pelaamaan jalkapallo-ottelua. Ja se on ihan mahtavaa, että siis tällainen valtava niin kuin nousukiito on ja se potentiaali on koko ajan vaan niin kuin suurempaa ja suurempaa. Ja silloin mä niin kuin uskon itse myöskin siihen, että ihan riippumatta siitä, että mitkä yhteiskunnan yleiset naisvihamieliset asenteet esimerkiksi on, niin kyllä niin kuin kansallisten jalkapalloliittojen ja jalkapallon kattoorganisaatioiden, UEFan ja FIFan, kaikkien tulee niin kuin nähdä se potentiaali ja käyttää niitä isoja resursseja, mitä heillä on käytössä myöskin sen tukemiseen, koska se tavallaan niin kuin on niin kuin, usein kuulee sitä vasta-argumenttia, että media ei esimerkiksi niin kauheasti seuraa pelejä, kun ei niissä käy niin kauheasti porukkaa ja ne ei oikein niin kuin kiinnosta riittävästi, mutta tämähän on semmoinen niin kuin itseään toteuttava kehä sitten, että kyllä jos niistä peleistä kerrotaan ja niitä näytetään, niin kyllä sinne yleisötkin sitten löytää ja tavallaan se kasvupotentiaali on olemassa, että se on myös on niin kuin hyvä nostaa tämä vaikkapa tämä Johanna Ruohosen naisten lajikirja esiin, jossa käydään läpi sitä historiaa, mihin säkin viittasit, että mikä esimerkiksi Englannissa on, että on niin kuin historiatonta väittää, että pelkästään jonkun semmoisen niin kuin kiinnostuslogiikan tai markkinalogiikan avulla me pystyttäisiin sanoa, että miesten pelaamana jalkapallo kiinnostaa näin paljon ja naisten pelaamana se kiinnostaa näin paljon sen perusteella, että paljonko tuottaa rahaa tai paljonko tuottaa lipputuloja ja paljonko käy ihmisiä katsomassa. Se on paljon muutakin ja me nähdään se niin kuin kasvu koko ajan. Ja tietysti jos vaikka niin kuin kansainvälisiä arvokisoja, naisten EM-kisoja tai MM-kisoja esimerkiksi seuraa, niin kyllähän se kasvu myöskin näissä turnauksissa nähdään. Ja on nähty onneksi myöskin sitä, että Suomen Palloliitto esimerkiksi ja muut jalkapalloliitot ovat myös painostaneet, lobbanneet sitten, että näissä turnauksissa esimerkiksi palkintorahoja kasvatettaisiin, että ne olisi niin kuin jollain lailla tasavertaisemmat suhteessa sitten näihin miesten turnauksiin, mikä ei tietenkään tällä hetkellä ole edelleenkään se taso, mutta siihen suuntaan ollaan menossa onneksi. Joo, eli jos mä tulkitsen vähän Tommia tässä, niin otan pikkusella vettä tuosta. Meni luu mulla kurkkuun, kun ei tunnisteta naisvihamielisyyttä, mutta siis kyllähän Tommi sitä on tunnistaa. Mä tulkitsen Tommi Lindgrenia tässä, että hän tunnistaa sitä, mutta tavallaan sanoi hienosti, että se voidaan niin kuin ylittää ja ohittaa sillä niin kuin johtotasonkin hyvillä päätöksillä. Mutta miten sinä, Tina-Riikka Korpela, havaitsitko sinä mitään tämmöistä naisvihamielisyyttä siinä taustalla, että yhteiskunnallisena syynä, että se naisten futis ja sen asema ei nouse? No, en ole itse henkilökohtaisesti kokenut ja sanotaanko, että koitan niin kuin parhaani ummistaa silmäni tuommoiselta, mutta varmaan, niin kuin Tommikin sanoi, jos sitä alkaa tutkimaan, niin voi siellä niin kuin sellaistakin olla taustalla valitettavasti, mutta itse jotenkin haluaa keskittyä mieluummin niihin positiivisiin asioihin ja kuitenkin se vaan siihen omaan tekemiseen kliseisesti niin kuin urheilija sanoo, että se on vaan fakta, että ei sitä niin kuin
niin, itse jos henkilökohtaisesti en ole kokenut, niin silloin voi olla aika tyytyväinen. Niin, mä ajattelen ehkä enemmänkin niin, että on, niin kuin on oleellisempaa pohtia vaikkapa sitä, että millaisia päätöksiä juuri tämän tyttöjen tai naisten pelaaman lajin kohdalla tehdään, että minkälaista panostusta siihen esimerkiksi tapahtuu. Ja silloin puhutaan urheilujärjestöjen, urheiluseurojen toiminnasta ja ehkä herää enemmänkin kysymys siitä, että onko päättävissä asemissa riittävästi naisia. Ja Suomessa esimerkiksi nostaisin esimerkiksi vaikka niin kuin Heidi Pihlajan, joka on kehityspäällikkönä Palloliitossa tehnyt oman arvioni mukaan aika niin kuin hartiavoimin ja niin kuin paljon hienoa työtä esimerkiksi naisten jalkapallon edistämiseksi, kehittämiseksi. Tietysti niin kuin toiveena on myöskin, että Suomen jalkapalloliitto, Suomen palloliitto esimerkiksi niin kuin käyttää myöskin sit kaikilla kansainvälisillä areenoilla tätä tasa-arvon edistämiseksi, että sitoutuu niihin arvoihin, jotka selkeästi myöskin on kirjattu omissa tasa-arvo- ja yhdenvertaisuussuunnitelmissa ja että ne on tärkeitä. Mutta että totuus on tietysti se, että musta on niin kuin ehkä epäoleellisempaa pohtia sitä, että minkä verran tai onko naisvihaa tai misogyniaa. Ehkä enemmänkin pohtisin sitä, että mikä on se sukupuolijakauma siellä päätöksentekoelimissä, mikä on sukupuolijakauma vaikkapa urheilumediassa. Tänään tuli sattumoisin itse asiassa kyseltyä tuota urheilutoimittajien liitolta, että miten se menikään jäsenenä olevien urheilutoimittajien sukupuolijakauma teille, ja se on sulle 80-20, eli niin kuin urheilun päätöksiä perinteisesti ja edelleen vielä hyvin pitkälti tekevät miehet, urheilusta mediaan kirjoittavat ja raportoivat hyvin pitkälti miehet, ja silloin väistämättä ehkä se näkökulma on myöskin vähän epätasa-arvoinen. Te kaksi puhuitte tässä ihan viisaasti, ja mä pidän pikkusen sen oman mielipiteeni, että siinä saattaa olla sitä rumaa asia, misogynia. Mutta Tiina-Riikka Korpela vielä, kauanko sä aiot maalivahdinhanskoja pitää vielä kädessä? Sinulla on jo huikea menestyksekäs ura, mutta toki se ei vielä lähelläkään ole loppua, mutta kauanko vielä pelaat? No, en ole mitään päivämäärää laittanut itselleni, että vuosi kerrallaan tässä mennään niin kauan, kun tämä on kivaa ja kroppa pysyy jotenkuten ja pää jotenkuten kasassa, että no, se on kyllä hienoa nähdä, että on paljon muitakin naisia, jotka jatkaa lajissa kuin lajissa, että ennen se oli niin kuin 30, jos täyttiin, niin alettiin kyselemään, että no kai sä nyt jo kohta lopetat tai miten sä vielä pelaat, että enää se ei onneksi ole silleen, että miksi sitä lopettaisi, jos nauttii ja kyllä niitä muita juttuja ehtii tehdä myöhemmin. Ja kuitenkin urheilijan ura on niin lyhyt loppujen lopuksi, että niin ainakin mulle on kaikki sanonut, että jatkaa vaan niin kauan kuin tekee mieli ja haluat. No tarkoittaako tämä nyt sitten myös sitä, että sinulla ei vielä ole ajatuksia, että miten sitten uran jälkeen aiot edistää omalta osaltasi mahdollisesti naisten futista? No kyllähän niitä ajatuksia varmaan on, että toivottavasti lajin parissa tuun jotenkin pysymään, että se jää sitten nähtäväksi, että mikä se rooli tulee olemaan, mutta kyllä sen verran totta kai urheilu on niin sydämessä ollut pienestä asti ja haluaa niin kuin tehdä asioita, että tulevilla sukupolvilla olisi sitten kans hyvä olla ja ehkä parempi ja helpompi polku, mitä itsellä on ollut. Kiitos, että olet ollut mukana, mutta päätetään tämä vielä siihen, että saat hetken kuvata omaa urheilukalenterisiä tässä, niin kuin tästä sinne jonnekin kevääseen tai mihin asti nyt haluatkaan. Mitä sinulle kuuluu oman urheilukalenterisi tiimoilta nyt sitten? No huomenna alkaa joululoma tosiaan, että semmoinen ruhtinaalliset 11 päivää saadaan joululomaan. Siinä toki muutamalle päivälle tulee joukkueen fysiikkavalmentajan tekemä oma toiminen treeniohjelma ja toinen tammikuuta jatkuu treenit täällä Tottenhamin kanssa sitten Lontoossa ja matsit jatkuu 14 päivää, että ei kovin pitkää joulutaukoa perinteisesti täällä Englannissa ole, miehillä tosi vielä lyhyempi, mutta sitten sinne toukokuuhun asti pelataankin aika lailla joka viikko ja
muutama maajoukkueen leiri siihen toivottavasti väliin mahtuu. Sitten on kesäloma tiedossa nyt valitettavasti, kun ei tätä MM-kisaa paikkaa Helmaretten kanssa tullut. Mutta toisaalta tänä vuonna jäi kesäloma aika lyhyeksi hyvän syn takia, eli EM-kisojen takia. Semmoista tiedossa kevääseen kesään asti. Kiitämme sinua todella lämpimästi nyt siitä, että sieltä Lontoosta asti peräti käytit kalenteristasi tämän ajan meidän kanssamme. Ja onko Tommilla vielä jotain? Mä olisin vaan oikeastaan sanonut sen, että tässähän tämä viittaus viime kesän Helmareiden esiintymiseen EM-lopputurnauksessa tietysti jälleen kerran oli niin kuin, se on yksi niistä tavoista, joilla juuri tyttöjen ja naisten futista myöskin edistetään, että annetaan mahdollisuus nuorille tytöille, jotka Suomessakin futista pelaa, niin nähdä ja ihailla näitä omia esikuvia taistelemassa siellä tasaväkisesti näiden maailman huippujen kanssa. Ja mä sanoisin vielä vaan, että tuskin Tinni Korpelan kannattaa tuolla maailman parhaassa naisten futisliigassa vielä lopettamista harkita. Ei todellakaan. Et ihan kovalla tasolla vielä koppaillaan palloja. Niin en minä sillä kysele. Tsemppiä vaan jatkoon. Kaikkea hyvää. Kiitoksia ja moi moi. Kiitos paljon. Kiitos. Moikka. Tommi, peruutetaan Tommi sitten sinuun. Ja mennään vähän revolverina. Sillä on niin kuin terävästi. Okei. Onko tullut liian pitkiä vastauksia aikaisemmin? En mä sanoisi näinkään, kun ne on ollut loogisia ja syvällisiä tähän asti, mutta että ehditään mahdollisimman paljon. Henkilöhistoriastasi, henkilökohtainen on poliittista. Miten sinusta sitten tuli ihminen, joka on perehtynyt urheiluun, on perehtynyt ihmisoikeuksiin ja nyt on yhdistänyt ne sitten? Mikä ajaa sinut ja mikä ajoi sinut tähän? Synnyin Helsingin Kulosaareen vuonna 1977. Tästä tuli tietty urheiluselostajan sauni vähän ihan vahingossa. Oliko se haave joskus? Itse asiassa se on ihan hyvä pointti. Se varmaan ehkä oli jossain vaiheessa haaveena, että pienenä poikana kyllä tietysti isäni kautta varsinkin niin tuli aktiivisesti seurattua vähän kaikenlaista urheilua ja ehkä noita hiihtokisoja ja mäkihyppykisoja ja jalkapallootteluita ja lätkäotteluita ja muita seuraillessa, niin kieli, puhe on aina jostain syystä ehkä sitten pienestä pitäen ollut semmoinen itselle tärkeä väline. Ja varmaan olen pienenä poikana myöskin haaveillut jossain vaiheessa urheiluselostajan ammatista, että sitten lopulta kävi vähän niin kuin hassusti, että päädyin työkseni pitkään puhumaan nopeasti, tekemään nopeatempoista puhemusiikkia, mutta sitten myöskin puhumaan aika paljon urheilusta tuolla radiossa ja telkkarissa, että nämä maailmat on tavallaan yhdistyneet. Mutta jos nyt nimenomaan tästä, tässä on se ehkä se historia niin kuin urheilun seuraamisen osalta, enkä sitä nyt kahden, se on vähän semmoinen, että rakkausurheiluun tai kiinnostusurheilun seuraamiseen joko on tai ei ole, ja se jotenkin syntyy, ja sitä on vähän vaikea edes pohtia tai miettiä itse, että mistä se nyt johtuu, että se on sellaisena omalla kohdalla syntynyt. Mä ymmärrän hyvin myöskin ihmisiä, joilla on täysin toisenlaiset kiinnostuksen kohteet, joita ei joidenkin pallopelien lopputulokset voisi vähempää kiinnostaa, vaan että on muita asioita, jotka kiinnostaa enemmän, ja on totta kai niin kuin elämässä ja kulttuurissa ja yhteiskunnassa on niin kuin valtavan paljon muutakin, joka itseänikin kiinnostaa. Mutta ehkä sitten se herääminen jonkinlaiseen oikeudenmukaisuuteen tai ihmisoikeuksiin, no siinä on ihan sama lähde varmaan, niin kuin omat vanhemmat, oma isäni, aika semmoinen, voisi sanoa ehkä niin kuin heterogeeninen kasvuympäristö, jossa meilläkin vanhempien järjestämissä juhlissa, kun olin pieni, niin kävi monenlaista porukkaa ja monenlaisia identiteettejä ja ihmisiä eri taustoista ja se oli tavallaan ihan itsestäänselvää ja luontevaa. Ja sitten jossain vaiheessa ehkä teiniässä alkoi tajuta, että semmoinen tietty kun oikeudenmukaisuuden puolustaminen on äärimmäisen tärkeä arvo. Se tuli osittain ehkä oman isäni pasifismin kautta, sen kautta, että oma isäni oli 70-luvulla ollut siviilipalvelusmiehenä ja oli ollut mukana sadan komitean toiminnassa ja rauhanliikkeessä vanhana risupartaradikaalina ja niin kuin sitä kautta ehkä itsekin päädyin ajattelemaan, että olen aseista kieltäytyjä ja kiinnostuin ehkä yleisemminkin sitten semmoisista niin kuin yhteiskunnallisista asioista, mutta myöskin varsinkin semmoisista niin kuin sekä meillä että ympäri maailmaa
ilmenevästä erilaisesta epäoikeudenmukaisuudesta ja miten siihen voidaan puuttua. Ja sitä, se niin kuin sillä tiellä sitten jossain vaiheessa löytyy sitten kiinnostus myöskin ihmisoikeusjärjestöihin ja niiden toimintaan. Amnesty International oli se ensimmäinen tietysti semmoinen jonkinlainen, että niin kuin teininä tutustuin Amnestyn toimintaan ja päädyin itse asiassa vielä teininä lukion jälkeen sitten suorittamaan omaa siviilipalvelustani Amnestyn Suomen osastoon ja sille tielle jäin sitten useaksi vuodeksi. Eli lopulta päädyin tekemään tiedotustyötä sitten Amnestyn toimistolla ja jossa silloinkin toiminnanjohtajana, kuten nyt tälläkin hetkellä toimii myös Frank Johansson, joka on kova futismies ja meitä yhdistää muun muassa jalkapalloseura AS Rooman jonkinlainen pieni fanitus. Mä olen kokenut sen niin, että sä oot tehnyt, ja mä sanon tämän ihan hyvällä, vaikka se on niin kuin rajusti sanottu, että sä oot tehnyt aikamoisen invaasion ikään kuin urheiluun tavallaan. Sä oot tullut siihen ja murtanut sen, ja siksi mua vähän kiinnostaakin sit se, että onko urheilu jollain tapaa jopa hedelmällisempi paikka edistää ihmisoikeuksia, että sulle ei lue tuossa hupparissa, että älä riko musiikkiesityksiä, niin. Vaan se on urheilu. Niin, no joo, siis niin. Toki niin kuin ehkä semmoinen ulkopuolisuus kaikessa elämässä auttaa siinä mielessä, että semmoiset tietyt niin kuin sidonnaisuudet tai oman edun varjeleminen, jotka on asioita, jotka helposti ehkä meidät saavat varomaan tai vaikenemaan tietyissä niin kuin epäkohtien esiin nostamisessa, niin omalla kohdallani en ole niin kuin koskaan kokenut, että mulla olisi niin kuin urheilumaailmassa mitään menetettävää jo silloin vuosia sitten, ennen kuin olen ollut mukana tässä Ihmisoikeusliiton toiminnassa tai tätä kampanjaa tekemässä, niin radiossa puhuessa, niin en ole niin kuin, mun ei ole tarvinnut pelätä, että astunko nyt jonkun varpaille tai mikä se niin kuin, mutta mä en ehkä niin kuin, totta kai siis meidän pitää myös niillä kaikilla omilla pelikentillämme olla hereillä epäkohtien suhteen. Ja mä toivoisin, että mä itse pystyn myöskin vaikkapa musiikkielämässä tapahtuviin epäoikeudenmukaisuuksiin ihan yhtä äänekkäästi ja voimakkaasti puuttumaan kuin vaikkapa urheilumaailmassa tapahtuviin. Että en siinä mielessä niin kuin... Sä oot vähän outo lintu, kun sä oot tullut ja mun mielestä hyvällä tavalla siis tähän niin. Urheilumaailmaan. No siis... Mutta et siihen kysymykseen tai siihen pohjaan, että onko urheilu semmoinen niin kuin hedelmällinen maaperä sille, että puhutaan, nostetaan esiin ihmisoikeuksia, niin siihen mä ehkä sanoisin, että aika moni semmoinen muutoksen puolesta puhuva urheiluvaikuttaja, mä mainitsin tässä aikaisemmin Paralympiakomitean pääsihteeri Riikka Juntusen, joka esimerkiksi mun mielestä on esimerkki sellaisesta suomalaisesta urheilujohtajasta, joka on aika suorapuheinen, niin hän on esimerkiksi sanonut, samoin kuin vaikkapa Suomen Urheiluliiton puheenjohtajana aiemmin toiminut Sami Itani, äskettäin pestinsä jättänyt Sami Itani, on puhunut siitä, että urheilu on ollut ehkä yhteiskunnallisesti vähän enemmän perässä hiihtäjä kuin edelläkävijä ihmisoikeusasioissa. Ja mä uskon, että... Siellä oli sitä hedelmällistä maastoa. Niin, mä uskon, että urheilumaailmassa on varmasti monia muitakin, jotka ehkä ajattelee, että tietyissä kysymyksissä... yhdenvertaisuuteen, tasa-arvoon liittyvissä kysymyksissä esimerkiksi, niin on ehkä sitä niin kuin maaperää, että asiat voidaan tehdä paremmin, voidaan panostaa enemmän näiden asioiden edistämiseen. Riikka Juntunen, jos tuossa semmoiset puolisentoista vuotta sitten järjestetyssä Ihmisoikeusliiton seminaarissa, jossa puhuttiin ihmisoikeuksista urheilussa, nosti aika hyvin esiin myös esimerkiksi vaikkapa Pride-kulkueen, vuosittaisen Pride-kulkueen, jossa seksuaalivähemmistöjen oikeuksia puolustetaan ja siis ollaan yhdenvertaisuuden asialla, yhteiskunnallisen yhdenvertaisuuden asialla, ihmisoikeuksien asialla. Ja Pride-kulkue on ollut sellainen, että siellä on vuosikausia jo ollut mukana vaikkapa niin kuin kirkkoinstituutiona tai monet yritykset, järjestöt, kaupungit järjestävät omia kulkueitaan ja hän jossain vaiheessa niin kuin totesi, että oli aika hätkähdyttävää niin kuin huomata, että täällä on yhteiskunnan muut toimijat, mutta urheilu vähän niin kuin loistaa poissaolollaan. Urheiluväki ei ollut. Ehkä pikkuhiljaa on sitten herätty ja musta on hyviä esimerkkejä, positiivisia esimerkkejä myöskin siitä, että tähänkin teemaan esimerkiksi seksuaalivähemmistöjen oikeuksiin on pikkuhiljaa alettu herätä urheilumaailmassa. Ehkä siihen on saatu esimerkkejä vähän tuolta maailmalta myöskin. Jos nyt sun lajista puhutaan, jääkiekosta puhutaan esimerkiksi, niin NHL:ssähän on ollut aika aktiivista
varsinkin lätkäjohtaja Brian Burkin johdolla on ollut aika voimakastakin työtä nimenomaan seksuaalivähemmistöjen oikeuksien puolesta. Ja tämä niin kuin Pride-teema on entistä vahvemmin niin kuin näkynyt myöskin vaikkapa ihan NHL-liigan omassa viestinnässä. Nyt pikkuhiljaa alkaa näkyä myöskin, että Suomessa jääkiekon SM-liigaseurat tekee erilaisia asioita. Tiedän, että Turussa TPS on järjestänyt useampana vuonna jo tämmöisen Pride-teema-ottelun, joka nytkin itse asiassa Tapanin päivänä taidetaan järjestää, jossa Tepsi kohtaa Ilveksen ja Pride-teeman äärellä ollaan. Mutta siis niin kun on paljon asioita, joissa varmasti voitaisiin niin kun vielä olla ymmärtää, että nämä asiat eivät ole sellaisia, että ne jotenkin eivät kuuluisi urheiluun tai että ne ovat ulkourheilullisia, niin kuin tuossa aikaisemmin sanoit. Ne ovat mitä suurimmassa määrin myös sisäurheilullisia, koska kaikki urheilijat ovat ihmisiä ja urheilijoille ihmisinä kuuluvat myös kaikki ihmisoikeudet. Nyt vastasit mun yhteen jäljellä olevan kysymykseen tuossa tavallaan, että onko se ulkourheilullista vai ei puhua näistä, mutta otetaan vielä muutamista kohdista kiinni sieltä Katarista 22 näistä kisoista, niin onko urheilulla tavallaan mahdollisuus mahtaa itselleen siinä mielessä mitään? Jos mietitään nyt Kataria, mitä Katar on tehnyt tässä niin kuin koko ajan. Se termi on semmoinen soft power, mitä ne tekee, millä ne niin kuin tämmöisellä niin kuin luovat sitä PR ja muuta. Niin mihinkä me mahdetaan tuommoiselle niin kuin Katarille? Koska se viljelee semmoista Rolex-diplomatiaa, että palvelus ja vastapalvelus ja muuta. Ja niin aika suuria maailman futistähtiä, tietysti David Beckhamin kaltaisia ja muita, jotka niin on olleet mukana sitä osa sitä. PSG on osa tätä, niin PSG en on tiedä, pallattu. En mä tiedä, mahdetaanko me sille kovinkaan paljon, mutta ehkä oleellinen kysymys on niin kuin kohdistaa nimenomaan se katse, ei niinkään Katariin, vaan nimenomaan maailman jalkapallojärjestö FIFAan ja siihen, että et me tiedetään, että nämä Venäjän MM-kisat 2018, Katarin MM-kisat 2022, nehän molemmat myönnettiin samassa tilaisuudessa ja silloinen FIFAn pääsihteeri Sepp Blatter oli niitä niin kuin myöntämässä ja tiedetään siitä korruptiosta ja tiedetään, että päätökset olivat huonoja ja niin kuin siellä on syytteet heilunut ja ihmisiä on laitettu häkkiin ja vuosikausien ajan ja tavallaan nyt ehkä jollain tavalla FIFA on myöskin uudistunut, mutta että nyt jos katse kohdistuu FIFAan, niin kyllä aika paljon myöskin herää kysymyksiä siitä, että FIFAn nykyinen pääsihteeri Gianni Infantino, joka kovasti puhuu jatkavansa tässä omassa pestissään, jolle ei haastajia tunnu löytyvän, joka on aika hyvää pataa Katarin hallinnon kanssa, joka on ollut aika hyvää pataa myöskin 2030 MM-kisoja hakevan Saudi-Arabian kruununprinssi Mohammed bin Salmanin kanssa ja tuntuu viihtyvän näiden autoritääristen hallintojen johtajien kanssa, niin kyllä näitä järjestöjä pitää nimenomaan haastaa sitoutumaan niihin omiin ihmisoikeusperiaatteisiin, jotka he ovat myöskin niin kuin tuoneet julki, joita heillä on olemassa. Ja siinä tietysti sitten se lähtee ehkä siitä, että miten vaikkapa niin kuin kansalliset palloliitot ympäri maailmaa toimii, millaista läpinäkyvyyttä ja demokratiaa ja ihmisoikeuksien vaalimista kansalliset palloliitot vaativat sitten tältä maailman jalkapallon kattojärjestöltä, että ehkä se meidän tapa vaikuttaa sitten Suomessa on vaikuttaa palloliiton kautta. Palloliitot tietysti esimerkiksi Suomen palloliitto on paljon vaikkapa Katarin MM-kisoihin liittyvässä kritiikissä. Oletko ollut tyytyväinen? Toiminut yhteisrintamassa muiden pohjoismaisten palloliittojen kanssa ja ehkä tietyt, niin kuin sanotaan Norja ja Tanska on siinä käsittääkseni niin kuin olleet varsinkin aika vahvasti niin kuin vetämässä sitä kelkkaa. Voidaanko ajatella myös näin, että nyt Katar paljastui ikään kuin siinä katsannossa, että jatkossa haluavatko erinäiset maat sieltä ja täältä näin isoja kisoja itselleen, koska nyt tämä oli ensimmäistä kertaa ennen näkemätön medianvyöry tämä, että se on niin. Niin se on vaikea. Sä puhuit itse asiassa pehmeästä vallankäytöstä ja se on musta mielenkiintoista, niin kuin, että puhutaanko itse asiassa pehmeästä vai itse asiassa äärimmäisen kovasta vallankäytöstä. Kun, no mitä pehmeämpää, niin sen kovempahan se on. Niin, kun urheilu ja tämmöinen urheilupesu, semmoinen valtioiden harrastama PR-työ linkittyy myöskin ihan siis tämmöiseen kovaan kansainväliseen geopolitiikkaan. Se kaikki linkittyy, täällä on valtiojohtajat kokoontuu futiksen MM-turnaukseen keskenään. Ovat hyvää pataa keskenään, tekevät kauppasopimuksia ja tietysti niin kuin
se on se niin kuin yhtä ja samaa vyyhtiä, jossa niin kuin tämä urheilun PR-toiminta ei ole mitenkään erillinen siitä niin kuin geopolitiikan kokonaisuudesta. Ja ehkä siinä, mä haluaisin ehkä vielä siihen palata, että kun Katarissa esimerkiksi niin kuin se heidän oma tavallaan vastahyökkäys tätä kritiikkiä kohtaan on ollut se, että länsimaista tekopyhyyttä, niin mä haluaisin itse jotenkin niin kuin nähdä sen, että myöskin se keskustelu, mitä täällä käydään, me ollaan herkkänä sille, että kyllä tässä niin kuin kritiikissä, joka kohdistuu Katariin, voi osittain myöskin olla kyse islamofobiasta, siinä voi olla kyse tämmöisestä orientalismista, sellaisesta niin kuin vieraan näkemisestä jotenkin pahempana kuin jokin, joka on lähempänä. Jos verrataan nyt vaikkapa, miten ihmisoikeuksista puhuttiin 2018, kun Venäjän MM-kisoja järjestettiin. Nostettiinko vaikkapa homoseksuaalien oikeuksia samalla tavalla, koska Venäjällä tilanne on ihan yhtä lailla äärimmäisen ongelmallinen. Nostettiinko niitä kysymyksiä silloin esiin yhtä voimakkaasti? Mutta se, mikä on niin kuin tavallaan hyödytöntä, on, että jos me ajatellaan, että tämmöisen niin kuin whataboutismin avulla, niin kuin, että no, et nyt te kritisoitte, mutta silloin te olitte hiljaa. No nyt mun mielestä pitää katsoa, että me ollaan tässä hetkessä, jossa Katariin kohdistuu kritiikkiä. En tiedä, onko se kritiikki oikeasti ollut niin äänekästä maailmanlaajuisesti, etteikö Katar olisi tavallaan selviytynyt tässä niin kuin lopulta voittajana ja ajatellut, että he ovat todellakin päässeet näyttämään maailmalle, että näin upea turnaus saatiin järjestettyä, että nämä niin kuin länsimaiset soraäänet ehkä sitten globaalisti saattavat jäädä loppujen lopuksi aika niin kuin vähäiseksi säröksi heidän näkökulmastaan. Mutta mun mielestä tämä sama asenne pitää tietysti niin kuin pysyä, kun puhutaan kansainvälisten arvokisojen järjestämisestä, niin jatkossa myöskin. Ja ihan yhtä lailla pitää puhua myös ihmisoikeuksista, kun mennään vaikka 2026 pelaamaan jalkapallon MM-kisoja Kanadaan, Pohjois-Amerikkaan, Yhdysvaltoihin, Meksikoon. Mikä on vaikkapa niin kuin aborttilainsäädäntö Yhdysvalloissa ja onko naisella itsemääräämisoikeus kehoonsa Yhdysvalloissa tällä hetkellä? Tilanne on äärimmäisen lohduton. Ihmisoikeuskysymyksiä voi nostaa ja tulee nostaa esiin myöskin jatkossa. Uskotko siihen, että näitä tämän tyylisiä nostetaan nyt sitten? Venäjällä ei nostettu. Niin, mä uskon, että Katar on ollut juuri sen takia, että se niin kuin aikaisemmin puhuin, että se inhimillinen hinta näiden kisojen rakentamisesta on ollut niin järkyttävä. Se on tavallaan ollut erityistapaus. Mutta kyllä me mennään kohti tulevaisuutta, jossa mä niinku aikaisemmin kun puhuin siitä, että näiden isojen arvokisojen järjestäminen on yhä harvemmalle ja harvemmalle maalle mahdollista. Ja sitä vallankäyttöä tuolta Persialahden maista varmasti tullaan jatkossakin näkemään. Ja ei ole varmasti nähty loppua sille, että Katar ja muut sen alueen valtiot haluavat jatkossakin tätä omaa loputonta kassaansa myös käyttää urheiluun, koska se on nähty tehokkaaksi ja hyväksi tavaksi tavallaan kiillottaa sitä oman hallinnon kilpeä ja ehkä yrittää niin kuin myöskin lakasta maton alle sitten tiettyjä ongelmia. Pahoin pelkään, että tässä ei ole kyse mun mielestä myöskään siis mistään tällaisesta niin kuin länsimaiden tai länsimaisten arvojen ja muun maailman yhteentörmäyksestä, vaan tässä on oikeastaan niin kuin ehkä osin on, mutta ei tässä on maailmanlaajuisesti musta enemmän kyse siitä, että on niin kuin tavallaan demokratiaan ja ihmisoikeuksiin sitoutuva kansainvälinen niin kuin järjestelmä ja sitten myöskin tällaiset niin kuin totalitaristiset valtiot, jotka niin kuin ovat sen systeemin uhkana ja pyrkivät kaikin keinoin rapauttamaan sitä. Ja sitä tapahtuu myös ihan yhtä lailla monissa Euroopan maissa. Sitä tapahtuu niin globaalisti. No sinä otit tuossa aiemmin esiin sen, että yleisöt käyttäytyvät niin kuin käyttäytyvät. Me olemme varmaan siitä aika yhtä mieltä, kaikki ovat siitä yhtä mieltä, että urheilujohtajilla, futisjohtajilla on skarppaamisen paikka. Mutta entä sitten massat? Jos massat katsovat tyytyväisenä nyt ja ylistävät, että oli kaikkien aikojen finaali ja näin. Että jos yleisö ei niin välitä näistä, välittävätkö pelaajat näistä riittävästi? Miten yleisöt, jotka ihailevat Messiä, Bappea, näitä, eikö heille voisi sanoa, että mitä enemmän te heitä ihailette, sitä enemmän se ruokkii sitä tähtikulttia, sitä korkeammat ovat palkat. Ja me emme täällä niin kuin keskenämme kykene enää kohta niitä palkkoja maksamaan. Että siis tämä vyyhtihän on. Tämä on todella laaja, että se liittyy siihen kuluttajuuteen, yleisöihin, urheilijoiden agentteihin, palkkoihin, tähtikulttiin. Totta kai, ja mediaoikeuksia myymällä esimerkiksi FIFA nämä miljardinsa ansaitsee hyvin pitkälti. Se on tietysti näin, ja jollain tapaa mä ihan aidosti uskon myöskin, että kyllä on edelleen, siis on mahdollista fanittaa
on mahdollista jopa fanittaa Lionel Messiä kauas jalkapalloilijana, täysin poikkeuksellisena, ehkä kaikkien aikojen parhaana jalkapalloilijana, olla onnellinen hänen puolestaan, kun hän voitti jalkapallon maailmanmestaruuden viimein myöhäisellä iällä. ja sitten samaan aikaan myöskin entistä enemmän myöskin kriittinen media, urheilumedia meillä ja varsinkin maailmalla myös nostaa esiin epäkohtia ihan jo siihen, että minkälaisia pelinappuloita vaikkapa nämä yksittäiset urheilutähdet ovat. Totta kai siis jossain määrin oli niin kuin, jopa niin kuin silleen surkuhupaisaa, että suurimmat tähdet tässä loppuottelussa vastakkain olivat nimenomaan Kylian Mbappé ja Lionel Messi. Ja Messille puettiin se viitta. 2-3 suuresta tähdestä niin. Nimenomaan PSG:ssä, joka on Katarin ylpeys. He olivat ostaneet ikään kuin oikeat miehet. Niin, tietysti niin kuin, kun riittävän määrän maailman huippupelaajia samaan seuraan ostaa, niin sitten on aika hyvät todennäköisyydet, että he siellä niin kuin loppuottelussa saattavat kohdata. Kyllä urheilumedia ja journalismin avulla mun mielestä myöskin niin kuin tätä maailmaa voidaan muuttaa ja on ihan hienoa myöskin nähdä, että myös niitä kriittisiä äänenpainoja on näkynyt, että samaan aikaan kun Messiä ihannoidaan ja jopa palvotaan jollain lailla jalkapalloilijana, niin sitten myöskin niin kuin nostetaan esiin se, että hän on tehnyt multimiljoonasopimuksen esimerkiksi Saudi-Arabian valtion kanssa, joka juuri näitä 2030 MM-kisoja hakee, että Messi on tällainen niin kuin lähettiläs kisoille, joita myöskin hänen omakotimaansa Argentiina käsittääkseni on hakemassa. Että tavallaan niin kuin täysin absurdi tilanne ja tuntuu vähän siltä, että näillä suurimmilla jalkapallomaailman urheilutähdillä niin sille ei hirveästi tunnu olevan väliä, että mistä se raha tulee, että kunhan sitä lisää saa, niin kaikki sopimukset ollaan valmiit tekemään. Musta on hienoja esimerkkejä nähty siitä, että vaikkapa naisten futiksen puolelta niin Megan Rapinoe on hyvä esimerkki siitä, että yksi maailman tunnetuimmista parhaimmista jalkapalloilijoista niin on uskaltanut myöskin hyvin äänekkäästi esittää monenlaista kritiikkiä sekä oman maansa Yhdysvaltojen ihmisoikeustilanteesta, että esimerkiksi näistä Katarin MM-kisoista. Mutta olisiko tuo just se tie tavallaan, että jos kuultiin, kun Tinna-Riikka Korpela todisti siitä, että hänen joukkuessaan ei ole kovin huolestunut tämmöistä, että saataisiin yhä enemmän myös urheilijoille sitä osallisuutta tähän asiaan. Niin, LRK urheilukampanjan keulakuvina on myöskin esimerkiksi toiminut monia urheilijoita. Siellä on ollut Tim Sparvia ja Senni Salmista ja Amanda Kotajaa ja Kiira Korpea, monia tunnettuja, äärimmäisen tunnettuja fiksuja urheilijoita, jotka ovat halunneet käyttää sitä omaa ääntään ihmisoikeuksien puolesta ja muutoksen puolesta. Mutta tämä kampanja ei lähtökohtaisesti, sen viesti ei kuulu, että urheilijat, teidän pitää tehdä muutos. Tai että urheilijoiden ei pitäisi muuttaa sitä maailmaa, koska me ollaan hyvin niin kuin urheilijoiden, ei se ole urheilijoiden vastuulla taata, että ihmisoikeudet toteutuvat. Se on urheilun päättävien tahojen. Mutta se esimerkillisyys on totta kai varmasti niin kuin ohjaisi. He voivat antaa totta kai halutessaan, niin kuin he voivat tehdä paljon, he voivat käyttää sitä omaa alustaansa, mutta siellä missä on raha ja valta, siellä on vastuu urheilutoimijoiden, urheilujärjestöjen, urheilun päättäjien kuuluu turvata ihmisoikeudet, pitää huolta siitä, että esimerkiksi niin kuin kaikin keinoin lisätään tietoa ihmisoikeuksista, taataan, että esimerkiksi Suomen lakiin kirjatut asiat toteutuvat kaikkialla urheilu- ja liikunnan parissa. No vielä käydään se läpi, että olitko tyytyväinen siihen, miten suomalainen urheilumedia uutisoi ja käsitteli ja kommentoi ja kirjoitti kolumneja ja näkökulmia näistä Katarin kisoista? Kyllä, mun mielestä siis niin kuin aika runsaasti näitä kisoja ennen, näiden kisojen aikana, toivottavasti myös näiden kisojen jälkeen on kirjoitettu ja kommentoitu ihmisoikeuksista ja Katarin ihmisoikeustilanteesta, vierastyöläisten kohtelusta. Tietysti siinä on tiettyjä haasteita, mitä meidän järjestön pääsihteeri Kaari Mattila esimerkiksi on, joka on äärimmäisen perehtynyt nimenomaan tähän vierastyöläisten tilanteeseen Intian, Pakistanin, Bangladeshin kaltaisista maista tulevan köyhän työväen oloihin ja siihen tavallaan niin kuin heidän asemansa, että kun mennään paikan päälle esimerkiksi, niin toimittajien pitää olla aika varovaisia myöskin, että he eivät esimerkiksi ehdoin tahdoin lähde tavallaan semmoisina sankaritoimittajina hakemaan nyt sitten niin kuin juttuja ja haastateltavia. Mieluummin pienin järkevin askel. Ihmisoikeusjärjestöt ja monet tutkivat journalistit, jotka on työskennellyt tällä alueella vuosikausia,
kehottaisin tutustumaan vaikkapa Guardian-lehteen tämän kyseisen jutun, jossa puhuttiin ensimmäistä kertaa siitä, että arviolta 6500 ihmistä on kuollut noin vuosikymmenen aikana näitä kisoja valmistettaessa. Pete Patterson, joka on niin kuin paljon näistä kirjoittanut. Ihmisoikeusjärjestöt, eri järjestöt on tehnyt paljon sitä työtä, että he ovat keränneet tietoa. Että siinä vaiheessa sitten, jos mennään niin kuin etsitään kurissa oloissa olevia vierastyöläisiä, kuullaan heitä tai nostetaan heidän tarinoita esiin, niin saatetaan myöskin niin kuin riskeerata heidän turvallisuutta. Ja on ymmärrettävää tavallaan, että sit siinä kohtaa, kun pelit käynnistyvät, niin se urheilumedian fokus on enimmäkseen niissä peleissä. Mutta jos mä nyt ajattelen suomalaista valtamediaa, Yleisradioa esimerkiksi tai vaikkapa Helsingin Sanomia, niin kyllä se kirjoittelu näistä aiheista on ollut aika runsasta ja ehkä nimenomaan se kritiikki, mikä on myöskin kohdistunut FIFAan sit vaikkapa näiden sateenkaarinauhojen tai ihmisoikeuksia puoltavien viestien kieltämisessä, niin siitä on niinku ihan kiitettävästi kyllä raportoitu, että ei tarvinnut näitä niinku itse pelejä seurata. Tietysti mulle on jäänyt niinku vähän hämärän peittoon se, että mitä näissä itse otteluiden lähetyksissä nyt sitten on esimerkiksi kisastudioissa puhuttu tai millaisia kommentteja esitetty, mutta kyllä niin kuin yleisesti ottaen mun mielestä media on ihan hyvin, hyvin suoriutunut. Minä kiitän sinua, Tommi Lindgren, vierailustasi. Kiitos, tämähän oli mukavaa pitkästä aikaa. Kyllä näin oli.